tietäminen ei vielä oikeastaan ole mitään. Siis sun täytyy saada jotain myös aikaiseksi. Mä tiedän hirveästi ihmisiä, jotka tietää ne valtavasti, mutta ei mitään tapaa. Ja sitten mä tiedän paljon ihmisiä, jotka esimerkiksi tuolla opiskelijapiireissä ei ne nyt hirveästi vielä tiedä, mutta kyllä tapahtuu. Että selvästi näyttäisi niin kuin innostus olevan tärkeämpi asia kuin siis tämmöinen know-how. Et mä oonkin ruvennut itse puhua tämmöisestä niin kuin now-how, siis nyt tekemisestä. Että tässä voi olla paljon innostuneempi ikään kuin lähtemään liikkeelle, kun vaan niin kuin tietää asiaa. Ja sen takia mä oon sitten ehkä siirtynyt tämmöiseen asian tunnustelijaluokkaan. Mä niin palaan uudestaan ja uudestaan perusasioihin. Löytyisikö tästä joku uusi kulma? Jos te olette katsonut minkä tahansa alan huippuihmisiä, vaikkapa tennispelaajia, ne alkupallottelee Federer, kuinka mielettömän huolella siis lyödään palloa. Ihan niin kuin siinä karvassa näkyisi jotain, mitä ei ole koskaan aikaisemmin niissä miljoonissa toistoissa näkynyt. Että palaa uudestaan ja uudestaan tämmöisiin aivan perusasioihin ja löytää sieltä vielä jotain innostavaa. Jokainen ymmärtää, että tämmöisessä ympäristössä, missä me asutaan, niin on täytynyt aika lailla tämän tyyppisiä asioita tehdä. Siis meidän on pakko varautua tulevaan. Jos ei tiettynä aikana vuodessa tehty tiettyjä temppuja, ei ole ruokaa. Kun taas jossain Kreikassa, joka on ajankohtainen aihe, sä voit jäädä sinne puun alle vaikka kuinka pitkäksi aikaa ja aina sieltä jotain tippuu käteen ilman, että sä oot suunnitellut mitään. Ja mä oon ihan oikeasti sitä, että se on kansan luonteessa siis, että tämä ympäristö on pakottanut meidät toimimaan tietyllä tavalla, josta seuraa edelleenkin sitten niin huonossa mielessä se, että me ollaan tämmöinen suunnittelun suurvalta. Me niin valtavalla tavalla suunnitellaan, että se tulee ihan meidän geeneihin. Mutta nämä asiat, että tässä on, siis ollaan niin hyvin faktapohjaisia, pienellä resursseilla itsenäisesti toimia. Nämä on älyttömän hyviä ominaisuuksia, siis innovaatiotoiminnan kannalta. Mutta jos otetaan nyt vaikka se strategian sanaa, niin meidän määritelmä sille on siis näin yksinkertainen. Teidän organisaatiolla saattaa olla strategia. Se ei vielä tarkoita, että teillä olisi, mutta on ehdoton edellytys. Teillä saattaa olla strategia, jos te teette eri asioita kuin muut tai samoja asioita eri tavalla. Ajatelkaapa tuota. Jos te teette eri asioita kuin muut tai samoja asioita eri tavalla, teettekö te? Jos lainaa vaikka Jorma Otsista, niin siis suomalaisessa kansantansseissa ei ole soolo-osuuksia. Siis meillä ei kerta kaikkiaan ole sellaista perinnettä, että joku nousisi niin esiin. Mutta sitten toisaalta mä taas luotan ihan valtavalla tavalla tähän meidän faktapohjaisuuteen, järkevyyteen. Että jos kerta kaikkiaan porukka tajuaa, että tämä ei riitä, niin sitten vaan täytyy toimia toisella tavalla. Se on nähty monta kertaa talvisota, kaikki sodat. Aalto-yliopistossa perustettiin hämmästyttävän nopeasti. Siis asiat lopulta tapahtuu ihan älyttömän nopeasti, kun jengi vaan saa päähänsä, että tämä on hyvä idea. Et mä sanoisin, että nimenomaan just sen takia, kun me ollaan niin faktapohjaisia, niin sitten kun se asia vaan saadaan ikään kuin kerrottua, että näin se on, niin sitten alkaa tapahtua. Yksi suurimpia paradokseja, mikä liiketoimintaan liittyy, on mun mielestä se, että kaikki haluaa niin uskottavia. Meidän pitää olla niin uskottavia. Ja siitä johtuu, että meillä on niin samanlaista kaikkialla. Ja sitten mietitään, niin sellainen firma ei ole uskottava, joka toimii samalla tavalla kuin muut firmat. Tämä on musta valtava paradoksi. Vasta toteuttamisen ideat ratkaisee, onko kuntauudistus hyvä, onko keskitetty terveysjärjestelmä hyvä, onko 2 miljoonan ihmisen jääminen halliin, onko se hyvä idea vai ei. Vasta toteuttamisen ideat ratkaisee sitä. Mutta jotta me päästäisiin näihin toteuttamisen ideoihin, meidän täytyy päästä kokeilemalla synnyttämään se juttu. Koska aidosti uusia juttuja ei pysty suunnittelemalla kehittämään. Te ette näe sinne mutkan taakse. Et vasta kun olette päässeet jotenkin sitä kokeilemaan sitä eri lailla toimista, alkaa tulla vastaan sellaisia ongelmia ja toisaalta mahdollisuuksia, jotka luovasti ratkaisemalla synnyttää nämä uniikit toteuttamisen ideat. Ja tämä on tämä meidän toinen unelma. Me haluttaisiin synnyttää tämmöistä nopean kokeilemalla kehittämisen joukot Suomeen. Ei vähiten valtionhallinto. Ideoita, joita esitetään, niitä olisi jotenkin vähän kokeiltu, pienesti synnytetty toteuttamisen ideoita ja sitten poliittisen päätöksenteon alaista.